hei! Hei, hei! Ois setä nyt vaan! Varoni. Varoni. Sinne päin äsken. Hyvä Paavo! Aivan loistavaa. Hyvä Ilmari! Ehti. Hyvä Väinö! Hyvä Ilmari! Kulma! Ui! Hyvä Ali!
hyvä ole. Hieno! Hyvä Paavo! Joo. Ois vaan Lukaa. Ois vaan. Hei. Sehän oli yli. Pääsit Lukaa. Jaa, hyvä Lukaa. Ah,
Ois vaan. Hieno veto. Maalille!
Varoni! Niin pallo pois sieltä hei! Ei seistä kattomassa! Miten voi niinku koko ajan? Ei! Pikkasen hamasta. No joo. Niin. Niin, hyvä. Ne vaan Ilmari. No niin, Danttu, nyt on sun.